Hyvät naiset ja herrat, ensimmäinen erä. Hoi! Hyvä, hyvä. Pidä positio, paino päällä. Ei oo mitään hätää nyt. Ei lähetä hommumaan. Tiukasti vaan ota turparuuviin vaan painot oikealla olkapäällä sieltä. Ja saidis vaan just noin, tästä kääntyy just. Mitä vaan saatu paljon? Aika arvia. Meillä mauttiin, jos saa päätöt sieltä niin, tai niin jo peliä voi vaihtaa just sieltä vahtia vielä vai. Nyt vaan haet kättä. Voit vaihtaa positio, jos tuntuu siltä. Itse voi hakea. Ottaa vasemman kädenkin sieltä hakea, niin lopetat. Mitä vaan saatu? Paina vaan. Paina. Aktiivisuutta päällä. Tää siirtyy mauttiin vaan. Hän liustaa toista porukkaa. Kohta saatu rajaa. Heitä vaan se. Ara ettei siltaa. Hyvä. Niin pitää pois vaan se halffista. Hän hoitaa halffi. Vasen jalka vaan pois. Polviin vaan aika sieltä. Katot vaan ettei siltaa paino matalaa. Ota vaan se. Kun lähde kääntää. Ota vaan se jalka pois sieltä. Puolet mennyt. Vasen käsi sinne polven päälle ja lähde painaa sitä polvea. Paina vaan jalka pois. Jalka ohitte sieltä. Paina vaan se vasen käsi polven päälle ja lähdet ohi. Paina oikea olkapäästä naamaan. Paina nyt turparuuviin vaan. Paina vaan. No just. Paina alas se polvi vaan. Stop. Ja sitten hyvä paketti vaan. Hyvästä paketista. Ja sitten asenteella. Selvästi vaan. Uudestaan. Hoi! Hyvä. Potkut alas ja repäile vaan. Ylös vaan. Positio kuntoon, Satu. Ylös vaan Jenna. Aivan. Töitä. Loistavaa, hyvä. Hyvä Jenna. Nyt rauhassa vaan. Rauhassa vaan. Ei mitään hölmöä. Hyvä, Satu. Töitä vaan 40 sekkaa. Jalat pois vaan sieltä. Ei mitään. Ei se pääse siltaan makas siitä, jos siellä on jalat noin. Laita arkiin. Ei mitään Hyvä. uudestaan. Just pää irti sieltä. Pää irti vaan. Just otalta vaan. No anna halata, jos ei muuta. Pois pää sieltä. Hae ne kädet vapaaksi vaan. Kädet vapaaksi ja lähdetään ohittelee. Satu haastaa arkiin ylemmästä vaan lopettu. Ei, anna lopettaa. Nyt pää irti. Varo niitä käsiä. 10 sekkaa. Sekkaa. Siinä vaan. Stop. Avustajat ulos kehästä. Toinen ylä. Hoi! Ja nyt ylös, potkut alas. Hyvä. Hyvin osu. Aja se kulmaan. Andershuukit tulee. Hyvä, kaivaa. Loistavaa. Älä käsiä sinne. Pää pystyy. Vain vaan Satu, vain vaan. Just. Kädet siellä, just noin. Tarkasti. Hyvä. Ohi vaan. Siitä vaan. Käännä. Hukit. Ei mitään. Satu päälle nyt
nyt positio kuntoon. Ja vaan vaivaa, just samalla kipe. Kipe jaloilla, pieni sen käden siellä. Sitten lähet ohittaa. Kädet vaan, käsi sivu. Mihin sä mennyt? 2 jäljellä. Selkää suoraksi vaan, Satu. Juotava kirvaa. Pippaa vaan jos pystyy. Tules vaan! Sippa. Ja tästä kiinni ja päätä ohi. Vai hyvä! Hyvä! Loistavaa Mantti, ota Mantti kunnolla siitä! Jalka ohi. Uudestaan vaan jalka ohi. Hyvä, rauhassa vaan! Loistavaa! Ja nyt hyvä kontrollia! Haet kättä vaan, painat kättä sinne. Ai amerikaano. Paina vaan. Älä päästä. Jos kääntyy, niin älä kääntymät selkään. Hae vaan. Hyvä. Meitä vaan, Satu. Hae Juija, jos pääset. Satu hakee käsilukkoa kohti. Aivan! Minuutti jäljellä. Tarkasti vaan Jenna! Jätä vaan töitä vaan. Minuutti. Aktiivisuutta päälle. Lähde hakee vaan kättä. Hai. Siinä on tiukasti. Ota vaan. Hyvin jaksaa tehdä. Halaa kunnolla kättä ja sitten siitä lähet. Töitä vaan Satu. 45 sekkaa. No mennä Jenna. Nyt pitää tehdä töitä. Ota se käsi sieltä vaan, kaiva! Kaiva, tiukasti vaan. Jos kääntyy, niin mene selkää. $30 sekkaa. Töitä Satu. Hyvä, Satu. Töitä vaan. Kaiva vaan. 20 sekkaa. Hai! Hyvä suoraksi vaan! Hai, 15 sekkaa. Ei oo 10 sekkaa. Taistele kauan nyt. Muutama sekkaa ja hai. Just. Hyvä! Ei tossa noin. Jaksat pitää. Stop. Lähtiin tossa katsomaan sitten. Käytiin tuolla tuommoiselaiset pisteet yhteen voittoon sinisen kulmauksen Jenna Roiman